Moi kaikki. Me pelataan nyt Brawlia tänään. Ja olisi kiva saada pikkusen lisää tilaajia. Mulla on 2 pokaalia. Tänään pelataan yhden mun tilaajan kanssa. Mä kysyin sen osoitteen ja nyt mä oon niillä. Se asuu aika lähellä meitä. Siis ihan vieressä. Niin. Ja hänen nimensä on Aamos. Se on mun 3. tilaaja. Niin nyt pelataan sen kanssa. Mä oon valmiina. Ja mulla on trunkki, koska mä pelasin mun siskon kanssa ja pikkusen. Tuli, että mä en ole tehty videoa. Mä menen keskelle. Mä en ollut ikinä. Okei, meet sitten. Meet sitten kuolemaas. Jes, hyvä. Hyvä. Kato, tuolla on joku, tuolla on booster. Jes, mä tapoin yhden pelin nousu. Okei, sori, mä kuolin. Älä mene. No, sanoin, että älä mene. Joo, ei saa haittaa. Haittaa, mä menetin Eikö mä sain pokaaleja? Sama. Mä sain 4. Samaa. Tää 4 pokaalia. Seuraavaksi jotain 100 koulusta. Kyllä, mulla ei ole rahaa. Todella. Okei. Primo! Okei. El Primo! El Primo. Tässä on mun lempibrawlerit ja mä lisäin Sproutenkin niihin. Joo, mä sain Sproutin tommosesta. Tämmösestä sain sen Sproutin. Mitäköhän? Otas, mä tiedän. Ai mikä? Ai tää. Niin, sä et voi saada tätä vielä. Sulla ei ole tarpeeksi pokaaleja. Kato, se on tässä. Sä tarvit enemmän pokaaleja. Ei, tässä kato. Mä pääsen, mut sulla ei ole tarpeeksi pokaaleja. Se ei ole tässä. I got ants in my pants. Teisikö vitsin, koska Trunk on muurahainen. Tätä se on muurahais. Nyt mä meen keskelle. Lola. Tyhmä Lola. Hei, mä meen keskelle. Miksi se yhtä minulla on? Jos se kuolemaani. Korpuun! Eikä! No, ei katsotaan kuolla. Ei pysty Lola katsotaan. Eikö? Brawl Stars. Subway Surfers. Nyt mennään peilaa tyrmäistä. Haluutko säkin? Teit säkin video? Okei, siirry asetuksiin. Me autetaan kuvat sallittu. Okei. En kiinnosta. Älä sitten. No, okei. No, mennään nyt peloon. Haluatko pelata El Primolla? Joo, muuten kattokaa tähän skini, eikö se ookin siisti? Joo, jollekin uusille katsojille vaan. Hei, se vaan se.
Edgar. Hei! Ja mä vaihdan trunkkiin. Mä haluaisin vaan näyttää. Kannatko trunkille ei ole vielä yhtäkään skiniä? Niin mä en voi ostaa. Yleensä tulee seuraavassa päivityksessä, se ainakin tulee. Niin joku rare skini. Mä en saa ikinä mitään hyvää. Mä saan jonkun kakan. Joo, mutta ensi viikolla tulee uusi Brawleri. Name boy. Kena. Oh, boy. Ota. Okei, meillä on kaikki. Yes. Hyvä. Eikä. Mä tein parhaani. Mä oon ainakin saanut 2 tappoa. Miten mä kuolen vielä? Niin sä et osaa tehdä muutakaan. Erä voitettu, jes, mä tapoin ne kaikki. Mä vaan kombosin ne. Mä kombosin Emsin. Okei, hyvä aamu. Se on meidän vika Toivo. Sun pitää tappaa vaan toi Mortis. Ei oo vaikea homma. Tapa se. Hyppää siihen. Ai, se voi. Ota, et se lattu. Ja sitten hyppää. Aina vaan näin. Ja sitten tapa. Eikä. Hyvä Yri. Ei, mä olin tähtipelaaja, jipi. Mä näin niitä tyrmäyksiä. Nyt on yksi tyyppi sai tasan 9000. Totta. Mä miinustin yhden pokaalin. No niin minä. Mä miinustin viime pelistä 2. Minan julkaisu, se tulee olemaan. Mitä Mina edes tekee? Mä en tiedä. Mitä? Mä en kattonut mitä Mina tekee silloin Brawltalki. Lopetetaan. Voita 10 ottelua pelitilassa Subway rinteessä. LOL. Olen valmis. Mitä mä sain? Oikeesti. Näin, peli alkaa. No. Ja pelataan. Eikä. Mä tapoin ainakin yhden. Näin. Mä tapoin sen viime. Mut mäkin tapoin yhden. Ja mulla on super. Mä menen tappaa ton Brokin. Ihan voitettu ottelu päättyy. Helppoa kuin heinän teko. Ei niitä tyrmäyksiä. Siteet, mä oon paras. Hei. Nää on parempi kuin muut. Mun mielestä mä voisin... Ootas. Tietääks kukaan, et... Voidaanko me pelata tuosta peliä, please? Mä haluan nopeasti pelaa yksi hetken. Sitten mä voin pelaa megajunaa 3 kierrosta. Mitä on megajuna? Se on vaan yksi peli. Pelseitä kaikki. Kamera on johonkin. Ei kun... Mulla on näyttöön tallennus täällä. Trunkki. Jes, mulla on trunkki. Mä saan pelaa mun lempibrawlerilla. Ja mä oon myös sillä hyvä. Ja Aamos kattoo nyt. Että mä en oo siis pelissä. Niin, se mä oon kattonut. Tai itse asiassa ei kato, mä pelaan oma peliä. Joo, se pelaa Geometry-dashia. Ei totta. Mä olen tässä se etä. Mä en oo pelannut. Onko se peli?
Ei se Mä mitään. läpästä sulle nelosen. Ei mä haluun läpäistä itse. Ei tässä flexaamista silloin. Okei, Riko. Okei. Yes! Tapaa se. Hyvä. I love Bonnie. Tää video loppuu sitten tänne pelin jälkeen. Hehe. Mä haluaisin. Hyvä. Eikä mä kuolen. Hyvä Aristo. Tokrat Bull. Näin. Pallo näin. Yes. Yksi maali. Hehe. Mä blokkasin pallon pois. Joo. Pallo meni yli. Tai sit se oli vapari, en mä tiedä. Mut noi puskat kato siitä. Mä oon mestari tässä. Ei noi ehdi 10 sekunnissa. Ja palota. Ja näin. Mä vaan estin sen pallon kimpoamista tänne. Jee, me voitettiin. Näin, moikka kaikki. Voisi sä auttaa mua? Moikka kaikki, mä pelaan. Moikka.